Ajeltiin juuri tässä Haapamäen juna-aseman ohitte ja raiteilta pongattiin tämmönen aika tosi makee höyryveturi. Oli pakko pysähtyä ja tulla vähän kuvaan tällaista tosi lyhyttä pätkää tänne YouTubenkin puolelle. Mä en tästäkään osaa kyllä oikeastaan mitään muuta sanoa kuin, että onhan toi nyt hieno. Vanhan ajan meininkiä ihan toinen teolla. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos tiedätte, että mikä tämä kyseinen peli on.